Olen Jani Halappa ja työskentelen tällä hetkellä Familar Oy:n Leivokodin erityislastensuojeluyksikössä Leivokodissa. Olen opiskellut osa-osa Kontinkankaan yksikössä sosiaali- ja terveysalan perustutkinnon eli lähihoitajan tutkinnon. Päädyin opiskelemaan osaan työnantajan pyynnöstä. Vuoden 2019 lopussa aloitin keikkailun Leivokodilla ja seuraavana keväänä sitten keikkailin ahkerasti oman työn ohella. Keikkailun pystyi aloittamaan aiemman tutkintoni perusteella, joka on nuorisotoiminnan ohjaaja. Ja kevään lopulla sitten Leivokodin yksikönjohtaja ehdotti, että voisinko ajatella siirtyväni heille kokonaan. Tämä kuulosti minusta erittäin huipulta ja kun oikea sopimuspituus sitten löytyi, niin oli helppo tehdä tämä päätös. Lastensuojelussa työskentely oli kuitenkin ollut unelma todella pitkään. Kesäkuussa 2020 kirjoitin sitten työsopimuksen ja samalla työnantaja kyseli kiinnostusta oppisopimuksella opiskella lähihoitajaksi. Innostuin tästä valtavasti ja aloin sitten selvitellä työnantajan kanssa, miten tämä onnistuisi. Aika pian sitten päädyttiin ottamaan yhteyttä osaan ja aloitinkin sitten syksyllä 2020 opiskelut. Osaassa opiskelu oli erittäin hyvä ratkaisu ja se mahdollisti työnteon täysin opiskeluohessa. Lähipäiviä koululla oli 4-6 kuukaudessa ja lisäksi tehtäviä sitten omalla ajalla. Opettajat opettivat erittäin mielenkiintoisesti ja kun mielenkiinto oli itsellä huipussa, niin oli opiskelukin hyvin motivoitunutta. Sain suorittaa kaikki harjoittelut Leivokodilla ja siitä iso kiitos kuuluu osaalle. Lähipäivät oli semmoisia opettavaisia, kun käytiin erilaisia harjoitteita läpi, muun muassa sitten pistämistä. Ja suuntautumisalana niin oli mielenterveys ja päihde. Opettajilla oli itsellään henkilökohtaista työkokemusta alalta, niin he toivat esimerkkejä esiin semmoista opettavaa asiaa, joka teki opiskelusta mielenkiintoista eikä ollenkaan tylsää. Valmistumisen jälkeen työllistyn vakituiseksi Leivokodille, mikä on ollutkin päämääränä koko ajan. Tällä hetkellä suunnitelmissa ei ole jatko-opiskeluja, mutta koskaan ei tiedä, mitä tulevaisuus tuo tuollessa. Tiiä vaikka sitten AMKin puolelle sosionomin opintoihin. Olen osaan alumni, koska koen tämän olevan hyvä mahdollisuus kertoa tuleville opiskelijoille oppisopimusopiskelun hyvistä mahdollisuuksista. Oppisopimusopiskelussa pystyy loistavasti yhdistämään opiskelun ja työnteon. Olen 50-vuotias kaveri ja opiskelu ei kysy ikää ja tämä muotoinen opiskelu sopii erittäin hyvin varttuneemmallekin henkilölle, joka ei välttämättä jaksa istua koulun penkillä joka päivää 8 tuntia. Osao. Kaikki on mahdollista.